hakattu pois, niin paikka houkutteli ajamaan Grönholmin vähän kovempaa. Nuotti oli liian positiivinen. Ja tässä kohtaa voi vain kuvitella, mitä Grönholm miettii. 4 pisteen MM-johto. Ja nyt hän ulkona kilpailusta. Löbillä on mahdollisuus, jos hän voittaisi, johtaa MM-sarjaa 6 pisteellä Japanin jälkeen. Tässä vielä nähdään, kuinka paljon kovempaa Grönholm tulee tähän mutkaan kuin Hirvonen ja Löbe. Hirvoseen verrattuna vauhtia on rutkasti enemmän.